Mä kävin ostamassa tätä, voidaan mennä nyt koskeen. Koskeen ihan silloin niinku laulassa, vaikka pää alaspäin. Nyt. Tää on keulamiehelle sitten tää ristikko. Niin hana tohon noin ja sitten ei muuta kuin keulamies ja hana. Olemme nyt täällä Juutuajoen lähettyvillä Solojärven rannassa. Mitkä ovat tuntemuksesi tällä hetkellä? No öljynpaine valo tuossa syttyi äsken taas, joka vähän oireili tuolla etelässä. Ja... Tai jos et ajattele näitä negatiivisia puolia, niin... No muutenhan kaikki on ihan ok. Ei olla vielä oikein reissua aloitettu, mutta ollaan vähän tsekkaamassa näitä maisemia. Telttanaruja. Telttakiiloja. Ja ei näitä mihinkään tarvitse. Niin kuin hyvin niin kuin tämmöiset kevyet olotilat tällä hetkellä, että on aika... Niinku, tosta löytyy liivit. Onko sun sama paita päällä, millä sä ajoit eilen? On. No nyt mä ymmärrän, mistä sä puhuit äsken. Kalastuksessa oleva Jurmukoski, siis kalastuksen suhteen, mutta meidän käsityksen mukaan tästä voi intiaanikanootilla laskea kuka vaan. Myöskin etelän miehet. Suoraan vaan. Kohta lähdetään koskeen. Tämä on tilanne se, että tässä voi käydä ihan mitä vaan. Ritakoski. Ui perhana. Huhhuh. Kattamatta päätys vai normaali. Jos mennään nurin, niin me ei voida sille nyt sit mitään. Ei me mennä. Toivottavasti päästään tosta läpi. Niin nyt on edessä toi kuohu. Suoraan siihen. Oho! Älä nouse pois! Suora linja! Suora linja! Tää päästää! Hyvin menee!